Please, myyrät. Mä toivon, alkakaa kaivamaan vasta puolen päivän jälkeen. Älkää alkako jyrryttämään kello 7 aikaa aamulla, koska mä haluan nukkua. Ymmärrättekö te? Tuliko asia nyt selväksi vai pitääkö vittu huutaa? Kyllähän mä ymmärrän, että toi on ihan perkeleen vittumainen tilanne, mutta ihan oikeesti älkää nyt alkako helvetti soiko aamulla mylläämään. Antakaa ihmisten nukkua. Nyt on kesä ja ihmisillä on kesälomia ja kaikkea. Ja mäkin on työtön. En mä jaksa herätä niinku 7 aikaa aamulla silleen, että joo, että pilipali, ding dong. Kun koko talo heiluu, kun te hitatsit ja Volvo-myyrät rupeatte vittu jyrryttää ja sitten mä ajattelen, että talokin kaatuu kohta. Ei tässä ole mitään järkeä. Teillä pitää olla järkevät työajat. Tehkää vittu töitä illalla. Silloin kukaan ei nuku.